Moikka kaikki katselijat! Mie olen Lauri, ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan 14. Super Mario Odysseyin läpipelujaksoa. Viime kerralla me aloiteltiin täällä Bowser's Kingdomissa ja päästiin suurin osa tästä Kingdomista itse asiassa läpi. Toivottavasti tänään onnistuu myös puhuminen pikkusen paremmin. Siis oikeasti videoiden selostaminen on semmoista, että välillä kun mie pääsen vauhtiin siinä, niin saattaa käydä sillä tavalla, että mä niinku alan selittämään aivan omiani. Tavallaan niinku se joo liittyy jotenkin videoon, tai liittyy vaikka siihen, mitä mä oon päiväaikana tehnyt. Mut sitten siinä voi siis niinku siinä mun selostuksessa käydä sillä tavalla, että mä sanon saman asian niinku 3 kertaa putkeen, mutta vaan pikkusen eri sanoin ja joka kerta entistä epäselvemmin, niin toivottavasti vältytään tällä kertaa semmoselta, koska on tosiaan tuommoisen ilmiön huomannut, mutta joo. Jos tällä kertaa yrittäis ainakin alkuun sanoa jotain tästä itse pelistäkin, koska te kyllä tiedätte, miten hyvin se multa onnistuu, niin tällä kertaa meillä on luvassa pieniä, tai ei pieniä, vaan aika paljonkin bossfightteja, koska tää osio, jossa me ollaan täällä meidän Bowser's Kingdomissa tällä hetkellä, niin se on itse asiassa nimellä Big Brutal Battle. Eli meidän täytyy ensin taistella näitä 2 Brutalia vastaan, minkä jälkeen, spoilers, me tullaan taistelemaan vielä aika montaa muutakin Brutalia vastaan. Ja nää jotka meillä on valittu tähän taisteltavaksi, ne on itse asiassa ensimmäisen ja toisen Kingdomin, eli ensimmäisen ja kolmannen, eli Cap Kingdomin ja Sand Kingdomin bossfightit. Meillä on mä en muista mikä tämän hattu, tai tämän naispuolisen, oletettavasti naispuolisen, tyttöpuolisen Brudelin nimi on, mutta se toinen on Topper, eli se Cap Kingdomin taistelu. Tää on mun mielestä tää pommeja nakkeleva kaveri, tää on... Se muuten jotenkin liittyy sen nimi noihin, se oli joku Harry tai ei varmasti ollut siis Harry, mutta joku mä muistan, että se jotenkin liittyy noihin sen hiuksiin. Tämä on siis ollut aina yksi mun ihan ehdoton inhokki bossfightti, ihan vaan siis sen takia, koska vaikkei noiden pommien väisteleminen mitenkään kauhean hankala on, niin se on kuitenkin just niinku riittävän työlästä ja siinä sössii tosi monesti. Mie en oikeastaan edes ymmärrä, miten tää voikin välillä tuottaa niin paljon ongelmia, mutta... Nyt tää on ainakin mennyt ihan kohtuukivuttomasti lävitte. Ja sitten siis näiden Brudalien päälle osuminen on niinku, tai niiden päälle hyppääminen, siis se voi olla välillä niinku yksi niinku hankalimpia asioita, mitä se koko pelissä pitää tehdä. Siis Odysseissähän on semmonen lisäkingdomi kuin Darker Side of the Moon, ja siellä on semmonen haaste, että sun täytyy pelaa jokainen Brudal fight lävitte niinku kuolematta. Sulla on vaan se 3 elämää siinä, ellei sitten hanki itsellesi lisää elämää. Ja siellä kun on Q-fysiikat, joita ei olekaan vielä nähty tässä pelissä, mutta vinkki mahdollisesti tullaan näkemään Q-fysiikoitakin, niin ne on siis kyllä niinku, ne tekee ihan hirveän paljon hankalampia tästä näistä Brutal Fightista, mutta toki nämä perustaistelut on vielä semmosia, että näiden pitäisi sujua. Mutta joo, tää on Topper-niminen taistelu, tää on siis, tää on kans kyllä niinku, se ensimmäinen Cap Kingdomin fightihan on niinku ihan niinku, on varmaan helpoimpia boss-fightteja missään Nintendo-pelissä ikinä, ja mun jopa välillä vähän naurattaakin, että siitä on tehty niin helppo, mutta tää Bowser's Kingdomin versio on siinä mielessä pikkusen haastavampi, koska nyt täällä on useampi noita hattuja, ja varsinkin tässä viimeisessä kolmannessa vaiheessa sille tulee ihan siis törkeä määrä niitä hattuja, niin siinä saattaa oikeasti ottaa damakeakin, mutta joo. No, siinä oli tämän päivän Odyssey-selostukset, sitten mulla on muutenkin juttuja, joista mä ajattelin puhua, koska mulla on tänään taas vaihteeksi vapaa päivä. Teen tätä semmoisella hetkellä, kun mulla on lukiossa menossa koeviikko, niin mulla on tänään vapaa-päivä, eli kokeeton päivä. Niin mitäs olen tänään vapaa-päivänäni tehnyt? Itse asiassa mä aloitin päivän silleen, että mä pelasin pitkästä aikaa Minecraftia kaverini kanssa. Sitä on tullut aina silloin tällöin pelailtua, mutta nyt pelasin siis yhden kaverin kanssa 3 tuntia. Pelatte ihan vaan siis perus vanilla Minecraftia. Se voikin olla siis niinku yllättävän nautinnollista. Minecraftissa mulla on itellä ehkä se ongelma, että sitä tulee niinku pelattua aina, tiettekö, silleen niinku paljon kerrallaan. Ja sitten kun sitä pelaa monta kertaa niinku käytännössä samaa peliä, koska Minecraft nyt ei sinänsä niinku oikein muutu, se on aina tavallaan sitä samaa, eli siihen kyllästyy tosi paljon, tai tosi helposti, ja varsinkin kun sitä pelaa niinku pitkissä sessioissa useasti. Mutta nyt kun on pitänyt aika paljon taukoa Minecraftista, niin oli kyllä siis tosi nautinnollista ja mukavaa pelailla. Sitten sen jälkeen kun olin pelaillut Minecraftia, niin kävin itse asiassa syömässä, ja mulla on siis tälläkin hetkellä kurkku vähän sen kipeä, joten mä tein kotikoronatestin, semmoisen tiettikö tungit tikkun enään tyylinen testi. Ne ei kyllä ole mitään maailman mukavimpia, mutta ainakaan sen kotitestin perusteella mulla ei ole koronaa, mikä on hyvä. Täytyy kyllä sanoa, että mulla on käynyt ihan hirveän hyvä tuuri tämän pandemian aikana, että mie on kyllä säästynyt niinku... Mä oon siis muutenkin ollut tosi vähän kipeä,
jos vertaa siihen, tai jos vertaa niinku aiempiin vuosiin, niin mä oon ollut siis keskimäärin paljon vähemmän kipeä itse asiassa, mikä voi toki osittain johtua siitä, että on toki tullut niinku hygienistä pidettyä vielä entistä paremmin tietty huolta, että käsiä tullut pestyä enemmän ja käytettyä enemmän desinfiointiaineita ynnä muuta vastaavaa, niin on kyllä niinku näkynyt mulla siinä mielessä jopa ihan positiivisesti, ja mä oon onnistunut ihan kokonaan välttymään siltä koronalta, mutta sitähän ei tiedä, nyt kun tää hiton omikron-variantti leviää, niin se kyllä jossain kohin todennäköisesti tarttuu minuunkin. Ja sitten täytyy kyllä sanoa, että niinku omikron, vaikka se nyt onkin niinku tosi ikävä asia, se virusvariantti totta kai siis kaikki, jotka se on sairastanut, niin niinku ikävä homma teille, eikä se tietenkään siis ikinä ole mukava homma. Mutta omikron on niminen niinku siis, vittu se voisi olla jonkun hyvän videopelin joku pääbossin nimi, siis omikron olisi ihan törkeän päheä. Niinku en tiedä, onko mä ainoa, jonka mielestä omikron sopisi tosi hyvin jonkun äärimmäisen pahan vastustajan nimeksi. Ja nythän se olisi toisaalta vaan entistä parempi, kun se on ollut myös ton koronavariantinkin nimi, niin se sopisi tosi hyvin, mutta mä oon tuota monesti itsekseni miettinyt, mutta joo, kommentoikaa vaikka, jos olette samaa mieltä. Ja eikä tässä muuta tullut tosiaan ihan vaan otettua rennosti. Tänään on tosiaan, jos katsoitte sen tuota, tätä videota ennen, on siis tullut yksi jakso Lego Harry Potteria, en yhtään muista sitä numeroa, mutta siinä mulla meni kyllä niinku, siinä mulla meni viikonpäivät ja vuosinumerot ja kaikki vastaavat aivan sekaisin, niinku nyt yleensäkin tapaan kuuluu. Mutta tuota, nyt olen siitä varma, että tänään on tosiaan torstai, kun tätä videota nauhoittelen, joten on kyllä ollut mukava tämmönen mukavan rento torstai, että siis tämmösiä siellä taisi olla paljon useamminkin, että ei tarvi niinku oikeastaan ottaa stressiä mistään. Tuossa boksissa olisi ollut Power Moon, ja mä luulen, että mun olisi pitänyt saada se iso otus, Ekotin, masina. Mä en tiedä mikä sen nimi on, mutta tuo, joka minusta äsken tuhottiin, niin mä olisi varmaan pitänyt saada se tuota, niinku, hajottamaan toi boksi, että mä olisin saanut ton Power Moonin, mutta ei sillä nyt niin väliä ole. Ja siis mä oon vieläkin yrittänyt opetella tätä linnun heilauttelumekaniikkaa, nyt musta tuntuu, että mä ehkä pikkusen paremmin händlää, että missä kohdassa pitää heilauttaa, ja sen sanottua, niin toheloin just äsken tuohon, mutta ei se mitään. Joo, mitäs muuta? Viime jaksossa mä taisin muuten kysellä, että olisiko porukalla kiinnostusta tekniikka-aiheisiin videoihin. Mulla ei ole nyt muuten videon kommentteja. En ottanut tähän jostain syystä esille, ja nähtävästi pomppasin suoraan tuonne myrkkyjokeen, mitä tuo onkaan. Mutta niin, mä kuitenkin selittelin siitä tekniikkajutuista. Yhden kommentin mä muistan, en muista kuka sen oli kysynyt, mutta semmoista oli tullut kysymyksenä, että pystyykö, tai että voisinko tehdä tutorialin siitä, miten pystyy pelien FPS, eli ruudunpäivitysnopeutta, niin kuin parantamaan. Siihen mä taisinkin kommentoida, että siihen ei ikävä kyllä ole oikein mitään oikotietä onneen, että jos tahtoo paremman suorituskyvyn, niin pistää pelien grafiikka-asetukset pienemmälle tai vaihtoehtoisesti ostaa paremman näytön ohjaimen. Koska näytön ohjaaja on siis se tietokoneen komponentti, joka vastaa niin kuin tavallaan ruudun päivittämisestä. Ja ruudun päivittämisellä meinaa nyt siis sitä, että näytön ohjaaja niin kuin piirtää joka ainoan kuvan tietokoneella siis kuvista. Niin kuin, tai tietokoneen ruutu siis toimii sillä tavalla, että se kuva siinä ruudulla päivittyy tietyn määrän, niin kuin tietty x kertaa sekunnissa. Ja ne kuvat, kun niitä kutsutaan frameiksi, eli miten monta freimiä sekunnissa sun näytönohjaaja pystyy piirtämään. Ja tietenkin mitä tuota isompi se määrä ruutuja sekunnissa, joita sun tietokoneen näytönohjaaja pystyy piirtämään, niin on, niin sen tuota luonnollisemmalta ja sulavammalta se pelikuva, tai kuva yleensäkin ottaen näyttää, mutta se sitten vaan tietenkin vaatii enemmän tehoa näytönohjaimelta. Joten joo, hommatkaa parempi näytönohjaajan hommatkaa parempi näytönohjaajan tai laskekaa tuota näiden pelien grafiikka-asetuksia, koska niillä kummallakin pystyy ihan realistisesti parantamaan. Pääsisinkö mä muuten tämän mekin päälle? Pääsenkö? Melkein. Koska siis tiedän, että nyt mä oon taas puhunut Odysseen speedrunaamisesta paljon, niin yksi semmonen speedrunaus-strategia, jota on nähnyt useamman kaverin käyttämäni, niin kulkee nimellä Fast Mech. Se meinaa siis sitä, että tuonne tuota Mechabrudelin päälle, tää on tosiaan nyt siis Mechabrudel Fight, jota me pelataan. Tää on yksi pelin ärsyttävimmistä boss-fighteista. Niin tuonne tuota, tuon vekottimen päälle pystyy jäämään ja hyppimään, niin sitten se tietenkin nopeuttaa, koska sun ei tarvitse tällä Hokio-linnulla kovin montaa kertaa tuhota noita, mitä nää nyt on. Sun ei tarvitse tuhota noita ton mekin jalan suojia kovin monta kertaa, mutta se, että tuonne päälle pääsee, niin vaatii pikkusen temppuilla, mutta jos mä pääsisin, mä oon itse asiassa tosi iloinen siitä. Mä yritän pysyä täällä, koska mä oon pikkusen ehkä salaa opetellut sitä, että miten tää toimii. Ja tuolla täytyy siis ymmärtääkseni ihan seistä paikoillaan. Tai ainakin, okei, katsokaa, mähän muuten pääsin tänne. Nyt mä yritän vaan pysyä tässä ilman, että mä putoaisin, koska tämä on speedrunaamisen kannalta nopeampaa, jos sä onnistut pysymään täällä mekin päällä.
Ja sitten tietenkin vielä... Apua. Mä sain käsiä, että mitä tuossa äsken tapahtui, mutta se mun tietokoneen monitori yhtäkkiä löi itsensä mustaksi. Mä en tiedä minkä takia. Mä en tiedä, että varmaan mun tietokoneen näyttely... Tai tää meni johonkin niinku virransäästöllä, että et tehnyt tietokoneella mitään, mutta kylläpäs tein. Ui apua, mä sain käsiä, että eikä mulla kaatunut tietokone tai jotain, koska sitäkin on tapahtunut, että kone kaatuu tuossa videon kuvauksen aikana. Se on kyllä onneksi tosi harvinaista, mutta on tosiaan muutaman kerran elämässäni semmoistakin käynyt. Mutta joo, siis olisi muuten ollut tosi hienoa, jos mä olisin saanut tuhottua tuon Brudalin tuolla mekin päällä olemalla. Mutta se, että mä onnistuin jo jäämään tuonne, niin annan itselleni uploadit, ja tekin voitte antaa mulle uploadit, koska tuo ei ole mikään ihan kaikkein helpoin trikki. Mutta niin, tosiaan vielä noista tekniikkajutusta, se mitä mulla piti äsken sanoa, niin siis mähän kysyin, että olisiko porukalla yleisesti kiinnostusta. Ja mä tulin sitten tulin semmoiseen lopputulemaan, että mä teen näille tekniikkajutuille oman kanavan. Mä tuun infoilemaan siitä myöhemmin lisää, mutta mä tosiaan teen ihan oman YouTube-kanavan, jonne mä tuun noita mun tekniikkajuttuja tekemään, koska mä tykkään kuitenkin tekniikkahommista ja teen niitä itse tosi paljon, niin siitä on apua, että mä teen niille oman YouTube-kanavan, ja tosiaan ihan just sen takia, että mä tahon pitää tämän mun pääpelikanavan, tämän Lare-kanavan ihan niinku puhtaasti pelikanavana. Mä en koe, että on mitään hyötyä siitä, että tänne tulee aina vähän väliä jotain hirveitä tekniikkavideoita, koska ne ei vaan niinku, ne ei oo tämän kanavan sisältöä, ja mä tiedän, että tätä kanavaa katsotaan suurimmilta osin just sen takia, koska tämä nyt on pelikanava ja mä pelaan täällä, niin en mä rupea tekemään mitään tekniikkajuttuja tänne. Tekniikkajutulle tulee oma kanava, ja ehkä mä saan suunniteltua sitä pikkusen lisää ja vaikka tehtyä grafiikat tai pystyä kaveria tekemään grafiikat sinne, koska mä oon ihan hirveän huono tekemään grafiikoita, jos ootte ikinä kattuneet mun mitään kanavan noita bannereita vastaavia, niin ne on varmaan niinku halavimpia mahdollisia, mutta ne on just semmosia, että ne soveltuu mulle, mutta yksi mun kaveri lupaili, että hän voisi auttaa mua niiden grafiikoiden kanssa, koska on tosi parempi niissä. Joten joo, mä sitten tosiaan Jaakka saan tarkemmin suunniteltua niitä grafiikkajuttuja ja muutenkin sitä kanavaa, niin infoilen siitä lisää. Mutta tiedokset tosiaan, että tekniikka-aiheinen kanava on tulossa. Ja sanotaan nyt tähän vielä semmonen, että jos teillä on just joku tietty tekniikka-aihe, josta te tahotte kuulla, että mie puhuisin, vaikka joku opetusvideotyyppinen, tai sitten tahotte kuulla, että mä puhun jostain tekniikka-uutisesta tai muuten vaan aiheesta, niin niitä saa heitellä tuonne videon kommenttikenttään, mä sitten lueskelen niitä. Ja joo, siitä saatiin vielä Triple Moon. Toivottavasti mulla muuten on riittävästi Power Moonia tässä Bowser's Kingdomissa kerättynä. Mä en yhtään ole ajatellut sitä, koska joo, nyt on tosiaan niinku Odyssey siinä pisteessä, että se olisi viimeistä Kingdomia vaille valmis, tää peli. Tai lävitse, pelihän nyt itsessään on valmis, se on tehty ja et sitten Lare ynnä huonot vitsit, mutta joo, toivottavasti meillä on riittävästi Power Moonia. Ai niin, mulla on muuten vieläkin tää Mario Maker-asu. Me tyyli ostettiin tää tuolta, mikäs se oli? Metro Kingdomista, siitä on kauhean pitkä aika, mutta no joo, ei ole tullut vaan hommailtua. Kyllä meillä on riittävästi Power Moonia. Ainakaan meidän tuo peli ei valita, joten eiköhän lähetä sitten pidemmittä puheitta eteenpäin. Se on viimeisen Kingdomin paikka. Ja jos olette olleet videon aikana kuullolle, niin te itse asiassa jo tiedättekin, että minne Kingdomiin me ollaan matkalla, koska siis Odysseyn tämä pohjimmainen ideahan tarinassa on tosiaan se, että Bowser yrittää järjestää häät. Peachin kanssa ollaan menossa naimisiin, ja koska ne on tietenkin koko sienivaltakunnan Mushroom Kingdomin isoin tapahtuma ja isoimmat pippalot ikinä, niin tietenkin täytyy vähän niinku juhlistaa sitä, ja hääpaikka voisi olla mikä tahansa, koska Bowserilla on niinku birusti rahaa, mutta se kaveri päätti, että me mennään kuuhun. Elikkä joo, Bowserin häät pidetään kuussa. Se on niinku wow siis. Ja tässähän kulkee semmonen ihan perus vitsi, että kun tosiaan nopeimmat speedrunajat on päässyt Odysseyn lävitse alle tunnissa, niin pelin tarinan alussa Bowser siis rupeaa niinku ymmärtääkseni suunnittelemaan ja toteuttamaan niitä häitä, niin äijä pystyy alle tunnissa, tiedättekö, niinku kun speedrunajat pääsee pelin läpi alle tunnissa ja loppuvuosien aikanahan niiden häiden pitäisi olla, niin Bowser pystyy alle tunnissa järkkäämään hitto häät kuuhun. Ja sehän vielä niinku ryöstää siinä välillä ihan järkyttävän määrän kuningaskuntia, niin en mä tiedä, siis jos mun pitäisi tilata hääpalvelu jostain, niin tilaisin Bowserilta. Tai en ehkä tietenkään, se ei tietenkään ole ihan positiivinen asia, että niinku häiden järjestämiseen kuuluu monen valtakunnan ryöstäminen, mutta no, en tiedä. Mario on nähtävästi varautunut, koska Mario vaihtoi tuommoisen hääpuvun. Mä en niinku tiedä, että minkä ihmeen takia tuo Mario oikeasti siis vaihtaa tuon hääpuvun, koska kaikki tietää, että se tulee olemaan niinku suurin kuokkavieras, joka näissä häissä niinku nähdään, mutta kai se pitää yrittää sulattautua näiden
juhlavieraiden joukkoon, ja sen lisäksi täytyy hyvin ilmeisesti vielä näyttää hienolta, että tulee tehdään hyvä vaikutus speechiin. Mutta joo, se on kuitenkin sillä tavalla, että me ollaan nyt Moon Kingdomissa, ja itse asiassa kun päästiin toi Bowser's Kingdomi hyvin lävitteen, niin mä luulin, että voitaisiin lopetella tää jakso tähän. Marjohan tosiaan aina nukahtaa, jos mä oon liian pitkä aikaa tekemättä mitään, niin jätetään Marjo nukkumaan tänne kuuhun ja ihaillaan vaikka tuota kaunista maisemaa tuolla. Mutta joo, kiitoksia ihan valtaisasti seurastanne. Jos tykkäsit, niin muistakaahan painaa videolle peukkuja ylöspäin ja pistää kanava tilaukseen, minkä lisäksi voitte halutessanne jakaa videota ja kanavaa eteenpäin. Mulla häikäisee aurinko ihan järkyttävästi silmiä, joten sen takia siristelen silmiäni. Mutta joo, kuitenkin, tässä välissä eipä mulla enää muuta. Tuleviin videoihin ja striimeihin saakka. Mie olin Lauri, me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!